vesisakeista. Joo, on vaikea tapaus, yrität komentaa häntä. Mut mikään ei teho, vaikka yrität joa komentaa, niin se ei tottele. Pizzaleukalinja on Joan kanssa, mut hän on liian läski olemaan Joan kanssa. Joa juoksee pikkulasten perässä ja pelottelee heitä hiekalla. Pizzaleukalinja huutaa joo, hän lähtee juoksemaan läskin askelilla Joan perään, mutta ei jaksa ottaa kiinni joo. Joo, opiskelee läskien kahvila Pesosessa, siellä Joan kanssa. Pizzaleukalinja ja valittaa ja joo on hankala tapaus, jota ei kukaan jaksa. Joo on hankala tapaus, jota kukaan ei jaksa. Pizzaleukalinja on Joan kanssa, mut hän on liian läski olemaan Joan kanssa. Joa juoksee pikkulasten perässä ja pelot on hiekajella. Pizzaleukalinja huutaa joo, hän lähtee juoksemaan läskin askelilla Joan perään, mutta ei jaksa ottaa kiinni joo. Tuliko mieleesi, että mitä Joa tekee kotona? No vastaus on Joa siivoo! Pölynimuri, pesusienet, rätit ovat Joalle tärkeitä asioita. Mutta miten